Tervepä terve. Kevät on viimeinkin saapunut Etelä-Suomeen. Kesäkuun pitkää erämaavaellusta ootellessa mä päätin lähteä viikonloppureissulle johonkin mahdollisimman erämaiseen paikkaan Uudellamaalla. Mä oonkin nyt tässä rantaradan eteläpuolella noin 20 kilometriä Tammisaaresta pohjoiseen. Tää onkaan sen kaupungin virallinen nimi nykyään Raasepori. No, tää on tämmönen kallioinen järviylänkö, mille ei mitään oikeeta nimeä kai oo. Tän alueen keskellä on muutama semmonen pienempi luonnonsuojelualue ja siinä on ympärillä sitten muuta metsämaata. En tiedä onks tää kaikista erämaisin kohde, että täällä on jonkun verran talousmetsää ja tälleen. Mun nyt oli vaan niinku pääasia, että pääsis ulos viikonlopuksi. Leiripaikat saa tietysti valita itse joka miehen oikeuksien turvin, mikä on erittäin mukavaa. Joo, se idea lähteä tänne tuli vähän samalla tavalla kuin sinne mun joulukuiselle Rengon hiihtoretkelle. Eli mä vaan etin kartoista ja ilmakuvista jotain mahdollisimman autioita ja vähän hakattuja paikkoja, mitä sit lähtee kattelee. En oo hirveästi vielä tämmöstä tehnyt, ihan mielenkiintoista tääkin. Mullahan ei mitään kovin tarkkaa suunnitelmaa oo. Et kuuhan tässä nyt kävelen lammelta ja järveltä toiselle. Lähin tuolta alueen itäreunasta liikkeelle ja kävelen sitten länteen ja sieltä sitten takaisin. Mulla on välillä käytössä semmonen pienempikin rinkka, semmonen 65-litrainen. Se oli itse asiassa mulla mukana siellä litokairassa. Mut mä en nyt jotenkin jaksanut alkaa vaan survamaan mun tavaroita sinne, niin mä otin tän Savotta 906 nyt mukaan. Tää on kyllä aika epätehokkaasti pakattu, että täällä rinkan sisällä on tosi paljon tyhjää tilaa. Näyttää siltä, kun olisi joku pidempi reissu kyseessä.
Joo, mä aloin tosiaan hyvissä ajoin kattelee sitä leiripaikkaa. Löytyykin aika monta semmoista hyvää, mutta mä nyt päädyin tämmöisen yhden isomman lammen pohjoisrannalle, koska mä en usko, että mä löydän nyt parempaa paikkaa enää tänään. Anna laittaa ton leiri ihan just pystyyn. Tarppiteuvo on vauhdissa jälleen. Mä teen iltaruoksi vielä Meksikon pataa. Se minigrippussi, mihin mä oon ton joskus annostellut, on pyörinyt mulla mukana ties kuinka pitkään, niin nyt on pakko syödä se pois. Mähän teen ton silleen, että mä keitän vaan muutaman minuutin ja annan sen sit hautuu vähän pidempään. Ihan vaan, että säästäis kaasua. Eilinen päivähän tuntui talven jälkeen tosi lämpimältä. Mut kyllähän se sitten iltaa kohden viileni, tietysti se keli. Yöllä on ollut pakkasta, koska toi järvi on nyt oli jäätynyt niistä koista, mitkä oli sulat vielä eilen illalla. Vähän oli viileäkin yöllä, siis mun makuupussissa on komfortti jossain -5 asteessa, niin heräilin pari kertaa, mut kyllä mä sit saan levetty ihan hyvin. Ja sit kun maassa on jo lunta ja vesi ei jäädy pulloihin yön aikana, niin sehän on niinku jo ihan tosi jees. Kesä tulee. Tästäkin taitaa tulla ihan lämmin päivä. Kyllä kelpaa.
Mä oon kyllä aina tykännyt talvesta. Etenkin sen jälkeen, kun on noin hiihtohommat aloittanut, niin on alkanut tykkäämään siitä itse asiassa vielä enemmän. Mut kyllä se silti jaksaa joka vuosi yllättää, että kuinka siistii tää kevät on. Joka vuosi. Yritän tässä kiertää just yhtä järveä. Mut täällä tulikin ihan kunnon kallio vastaan. Jostain tosta ehkä voisi päästä tonne päälle. Sieltä pitää sit tietysti päästä alaskin, mut eiköhän sieltä joku kohta löydy. Joo, mä pidin safkiksen tuossa järven rannalla. Vähän tuulinen paikka, mut siinä oli toi jää auki, niin saisit siitä ruoka- ja tiskivedet. Mä otin tänne himasta juomavettä muutaman litran mukaan, mut mä oon kaikki noin ruokailuun käytettävät vedet ottanut vaan noista järvistä. Mä sitten suodatan, jos se juomavesi loppuu, mitä mä toin mukana, niin...
Joo, tää on ainakin mulle ihan oma taiteenlajinsa, tämmönen haahuilu ilman päämäärää. Mä oonkin koittanut nyt pitää aika hitaan tahin yllä, koska ei tää loppupeleissä ole niin paljon käveltävää, enkä mä haluu lähteä vielä tänään himaan kuitenkaan. Mut kuten eilen taisin todeta, pääasia, että saa olla ulkona. Mä oon tota ihan tarkoituksella jättänyt mainitsematta noin järvien ja muiden paikkojen nimet. Yksi on se, että mä en oo ite hirveästi kiinnittänyt niihin huomioon. Sitten toinen on se, että niitä tuli eilen alkumatkasta aika paljon niitä järviä ja mä unohdin sit mainita siinä muutaman nimen. Niin mä sit päätin, että mä en mainitse niitä muidenkaan lampien nimiä. Ehkä se sit tuo jonkin sortin maagisuutta tähän mun pikkuseikkailuun, et ei tiedä missä mä meen. Tietysti jos sä näet jonkun mielenkiintoisen näköisen paikan tässä videolla, niin voit tulla vaikka itse etsimään sen. Mä löysin ihan kivan näköisen paikan, mihin vois leiriytyä, jos vaan löytyis joku tasainen kohta. Saiskohan vaikka tähän viriteltyä jotain? Ei oo toi järvikään mitenkään liian kaukana. No siinä olikin kallio niin pinnassa, ettei sen olisi saanut mitään kiinni. Oi vitsi, se olisi ollut kyllä tosi hieno paikka. No ei meinannut millään löytyä hyvää leiripaikkaa. Meni muutenkin ihan hirveäksi säätämiseksi siinä loppuvaiheessa. Mutta mä oon nyt tässä saman järven rannalla. Tommonen suoja mulle on ensi syöksi. Tähän paistoi äsken vielä ilta-aurinko, mutta se ehti jo mennä piiloon. Tarviiko sitä edes erikseen enää sanoa, että nakit ja muusi on ruokalistalla? Huomenta. Onpa mukava herätä tämmöseen lintujen laulun säästämään kevättaamuun täällä metsässä. Oli kyllä aika tiukalla tuon lämpötilan kaa tuossa yöllä. Mä heräsin muutaman kerran kylmää ja piti sit niinku jalkoja ja käsiä heiluttaa, että sai generoitua vähän lämpöä tänne pussiin. Kylmä siinä sit aina uudestaan nukahdin ja tälleen. Ja itse vähän valitsin tämmösen kevyen pussin tälle retkelle. Jep, tää oli tämmönen retki. Ihan mukava oli. Siellä oli ihan hienoja paikkoja. Voisin myös vetää sen johtopäätöksen, että Etelä-Suomessa ja Uudellamaalla
on vielä mahdollista eräillä ilman, että tarvii mennä tuonne kansallispuistojen ruuhkaisille telttapaikoille yöksi. Eihän täälläkään nyt voi ihan miten vaan olla, että sitä luontoa täytyy muistaa kunnioittaa, vaikka ei olisikaan mikään suojelualue kyseessä. Rehellisyyden nimessä pitää sanoa, että mä en noita talousmetsiä nyt kuvaillut tähän videolle niin paljon kuin niitä todellisuudessa täällä oli. Että mun reitille osuneesta metsistä olisi ehkä, arvioisin, että joku puolet on ehkä ollut semmoista koskematonta tai tosi pitkän aikaa koskemattomana ollutta metsää. Mä en ole tietenkään mikään ammattilainen metsien iän määrittelemisessä, mutta semmoisissa vanhoissa havumetsissä mä viihdyn parhaiten. Jos sitä malttaa silloin tällöin kävellä avohakkuiden ja harvennettujen metsien läpi, niin saattaa löytääkin tosi hienoja paikkoja. Semmosta se nyt vaan on täällä päin. Mut kiitti sulle, kun jaksoit katsoa tämän videon. Seuraavassa videossa ollaankin sitten ihan oikeassa Lapin erämaassa. Katellaan sitten. Se on moro.